No niin. Se olisi sitten taas kauan odotettu ilton tiistai tube. Tänään ei ole tiistai, mutta silti tiistai tuben aika. Mut mä aion laulaa teille J. Karjalaisen Hän acapellan nyt seuraavaksi, koska mulla on jotenkin pyörinyt se biisi päässä ja se on uskomattoman hieno. Mä oon jo tehnyt sen, niin mä oon vähän tälleen. Kun ne, jotka asuu Helsingissä tämmöisissä vanhoissa kämpissä, tietää, että tällä asteella täällä pahtuu. Ja siksi mun oli pakko vetää tää tälleen. Avoimen ikkunan ääressä. Niin, että jos olisi mennyt ihan sika huonosti, niin olisi voinut jump out. Ei vaan. Huono juttu. Hän sai mut uskomaan, hän. Hän sai mut toivomaan, hän. Ja vielä enemmän. Hän sai mut nauramaan, hän. Sai mut laulamaan, hän. Antoi mulle sävelmän. Hyvä haltijatar hän, yön kuningatar hän, on enää nimi iskelmän. Hän, kun kesä syksyyn vaihtuu ja lehtien näen lentävän, tunnen samaa, kun poissa on hän. Kuin luonani ois hän.